Lämpimästi tervetuloa Tiina Haukijärvi. Kiitoksia. Sun äiti oli diakoniatyössä ja sun ei missään nimessä pitänyt päätyä diakoniatyöhön. Miksi ei? on onkin hyvä kysymys. Ehkä jotenkin se oman äidin, jotenkin mä, mä ihailin häntä aivan suunnattoman paljon. Ää, näin ja seurasin sivusta paljon hänen työtänsä. Hän otti meitä... Ää, Usein kesällä leireille mukaan oli tilanteita, että, että meillä ei löytynyt hoitopaikkaa ja saatiin olla ja seurata aika tiiviisti hänen työtänsä. Ja jotenkin kun mä sitä katsoin, samaan aikaan niin kuin ihailin ja ajattelin, että ei musta ikinä ole tuohon tai että mä, mä en halua tuota. Joskus ajattelin, että, että jotain tuollaista haluaisin tehdä, mutta, mutta etenkin teiniässä oli tosi vahvaa, että musta ei missään nimessä. Mä en halua kirkkoon töihin. Kirkko työpaikkana tuntuu ahdistavalta. Siellä on paljon ristiriitoja ja, ja, se tuntuu jotenkin epämääräiseltä ja mähmäiseltä ja että mä haluan tehdä jotain aivan, aivan muuta. Mm. Kirkko on vähän semmoinen, että kaikilla tuntuu olevan siitä mielipide ja saa olla mielipide, koska se on iso vaikuttaja. Ni onko se sun mielestä muuttunut? Koska ainakin mä näen jonkun verran sellaista niin itsereflektiota, että – että kirkossa on herätty näihin ongelmiin. On, on herätty. Ja varmasti oli kyllä siis silloinkin herätty. Varmaan 90-luvulla puhuttiinkin paljon siitä, ja, ja lehdet kirjoitti, että, että kirkossa on työpaikka kiusaamista ja muuta. Ja en, en tiedä, oliko, sitä sitten, että oliko se vain sellaista puhetta, mitä tuotettiin, ja, ja, ja kuinka paljon sitä sitten oli ja kuinka paljon se oli ehkä enää siinä edes olemassa, kun itse on vaikka lähtenyt opiskelemaan. No oletko nyt tyytyväinen, että sä olet kirkolla töissä? No olen, olen. Vaikka va kipuilen siis edelleen ja, ja nyt varmaan vielä kun irti sanoin itseni vakituisesta virasta ja, ja lähdin stadin safkalle töihin, niin, niin otin toki sen riskin, että mulla ei ole vakivirkaa ja mä olen määräaikainen ja, ja en tiedä minne tästä sitten eteenpäin. Toivon, siis haluaisin voida jatkaa tässä työssä, mitä, mitä tällä hetkellä teen, mutta toki on sitä käynyt samoin kun olen lähtenyt opiskelemaan ja jatkokouluttautumaan, niin silloinkin on pohtinut, että, että onko kirkko mun paikka, onko kirkossa mulle töitä mutta Jumala vaan vetää suoraan. No vetää, sehän tässä onkin niin ahdistavaa tai siis ihanaa, <tuh> mutta siis se on, se on ehkä se, että tuntuu, että mä aina jotenkin yritän rimpuilla itseni irti ja sitten mä palaan jotenkin sellaiseen, että no ei vitsit, että, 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 aina joku niin kuin, lähtee jollekin polulle ja sitten mä taas palaan johonkin ja huomaan, että no eikä kun mä oon ollut koko aika menossa tätä asiaa kohden, että joo jo, siis koen vahvasti, että mua, mua johdatetaan. Tämä Stani Safka selkeästi merkkaa sulle paljon, koska sä oot irtisanoutunut vakaa vakanssista ja teet duunia siis hävikkiruokaa, jota jaetaan niille, jotka ei saisi muuten ehkä ruokaa tai tarvi ruokaa ja se on yhdessä Helsingin kaupungin kanssa. Ja siitä menee ruokaa eri tahoille, kirkolle, kaupungille ja sitten kolmannelle sektorille. Joo. Miten sun duuni käytännössä toimii? No käytännössä mun siis titteli on asiakkuusvastaava ja tota, mä vastaan siis meidän lahjoittajasuhteista – Meillä on reilu 70 lahjoittajaa. Suurin osa ruokahävikistä, joka meille tulee, niin tulee päivittäistä varakaupoista. Sitten tulee teollisuudesta, tukuista. Se meidän konkreettinen, mitä me tehdään, meillä on hävikkiruokaterminaali Puistolan juna-aseman kupeessa. Ja meillä on kolme tämmöistä kylmäpakettiautoa, jotka aamupäivisin kiertää kauppoja, kerää hävikkiä, tuo meidän terminaaliin sen. Meillä on varastotyöntekijöitä, jotka sen lajittelee ja, ja välivarastoi. Ja sitten se lähtee iltapäivällä sitten näille meidän ruoka-aputoimijoille – ja mä vastaan tosiaan näistä lahjoittajasuhteista ja sitten ää, näistä meidän asiakkaista, joita on siis tällä hetkellä 75 eri ruoka aputoimijaa Eli ne on näitä pisteitä, jotka jakaa ruokaa? Joo, kyllä. Minkälaisia ne oikein on? Siellä on niin kuin muutama tämmöinen isompi, isompi niin kuin perinteinen ruokakassijako, mitä vaikka Andreas Zyrkanilla ää, Malmin saa pelastusarmeija – mutta suurin osa on sitten tämmöisiä pieniä kolmannen sektorin, neljännen sektorin erilaisia yhdistyksiä, hankkeita. Öm, he kokkaa pienimuotoista kokkailua, välipalaa siinä niin kuin oman toimintaansa yhteydessä. Ja sitten on erilaisia niin kuin hävikkiruokaravintolatyyppisiä, mitkä valmistaa sitten edullisia tai ilmaisia hävikkilounaita siitä hävikistä. Sitä hävikkiä ilmeisesti on ihan älyttömästi on niin kuin ilmastonmuutoksen kannalta isompi juttu kuin vaikka jotkut muovirasiat mm. tai muu vastaava. Hävikki ei tunnu yhtä pahalta ilmastonmuutoksen kannalta, koska se on niin kuin ruokaa, joka maatuu, mm. joku muovipakkaus esimerkiksi. Se on totta, mutta hävikkiä on itse asiassa aika vähän niin se on vähentynyt tässä okay. ää, niin kuin radikaalisti, mikä siis myös on hyvä asia. Mm. Siis tietenkin me toivotaan, että meidän työ voisi tulla joskus turhaksi, eli että ruoka-apua ei tarvittaisi ja että hävikkiä ei tulisi ollenkaan, mutta niin kauan kuin hävikkiä tulee niin toki pyritään sitten, sitten se valjastamaan hyvään. Ja, ja pakostikin siis kyllä tässä niin etenkin kauppojen prosessit on tehostunut, ruoan hinta on noussut, niin kyllä meillä on viime vuonna tuli 10 prosenttia vähemmän hävikkiä kuin aikaisempana vuonna. Me ollaan mm. oltu siis vuodesta 2021 saakka vakituista toimintaa, ja ollaan siis seurataan ja lasketaan sitä meille tulevaa hävikkiä ja meiltä lähtevää hävikkiä niin kyllä se on, on tässä niin kuin laskenut, mutta Helsingissä tilanne ei ole niin kriittinen kuin vaikka muualla päin, – päin Suomea, missä se vaikuttaa sitten paljon enemmän. Mitä tämä tarkoittaa, että muualla vaikuttaa enemmän kuin Helsingissä? Mm, no Helsingissä on paljon toimijoita, jotka sitä jakaa. Sitä tulee monesta suunnasta, mutta sit vaikka – Pohjois-Suomessa, ajattelee Lappia, pitkät välimatkat aikaisemmin EU-tuki näillä niin – kuivaruokakasseilla ja sitten siellä tuli organisaatiomuutos muutos ja tällä hetkellä – tai niitä EU-kasseja, kuivamuonakasseja ei enää ole. Ja se ää, kuivamuonakassijako on saattanut olla jonkun paikkakunnan ainoa. Ja mm. yhtäkkiä, kun sitä ei olekaan enää ollenkaan, niin se, se vaikutus on siellä paljon suurempi kuin sitten taas Etelä-Suomessa, – missä on paljon teollisuutta tukkuja, isoja logistiikkakeskuksia. Että tänne niin kuin, ä, paljon ä, niin kuin rekat tuo ruokaa ja sitä hävikkiä – jää varastoihin. Ja, ja sitten se tietenkin meille sitten, sitten ä, päätyy eri tavoin kuin vaikka jossain Pohjois-Suomessa se tulee kreikasta ja tarkoittaa palvelusta tai palvelemista. tämä on selkeästi sulle niin kuin ideologinen juttu tai kutsumus. Kerro siitä kutsumuksesta sun ideologiasta tämän taustalla. Hmm. Mä varmaan ensimmäisen kerran koin kutsua kirkon työhön, oli mun konfirmaatio äh, harjoituspäivä. Ja mä puin ekan kerran Alban päälle. Ja sitten mä katsoin peiliin ja mä säikähdin. Sitten siis mä säikähdin itseäni. Mä ajattelin, että kauheata, että mä näytän ihan kirkon työntekijältä. Ja tämä on ihan järkyttävää. Et en mä halunnut tätä. että Mä silloin jo koin, että, että Jumala oli jotenkin, että no niin, tiina, katso nyt itseäsi. Ja sitten sit mun teki mieli jotenkin nostaa keskisormet pystyyn, että mä en halua tätä, että mä oon sanonut, että mä en halua tätä. Mutta sitten jäi joku jälki. Ja sitten kun hain opiskelemaan, mä olin aika uupunut ja, ja masentunutkin, kun, kun tota, kirjoitin ylioppilaaksi ja ajattelin jotenkin, tai olin jopa tosi itsetuhoinen siihen aikaan, ja ajattelin, että musta ei ole mihinkään mulla on viisaita ystäviä, he päätyy yliopistoon, mutta, mä ole tarpeeksi fiksu. Mä en edes uskalla hakea mihinkään, koska mä tiedän, että en mä tule kuitenkaan pääsemään mihinkään sisälle. Ja sit mä vaan laitoin kaikkiin mahdollisiin äm, oppilaitoksiin hakupaperit sisälle ja myös diakkiin ja päädyin sinne opiskelemaan. Mutta mä mielestäni hain sosionomiopintoihin, mutta kun mä sain sen kutsun, että tervetuloa sairaanhoitaja linjalle, niin mä olin silloinkin kauhuissani, että eihän mä ole yhtään sairaanhoidollinen ihminen että mä en niin sählään koko ajan, en mä niin pärjää tuolla ja, ja miksi. Mutta sitten ajattelin, että no ehkä tässä on nyt joku, mä aina hain jotain sellaista tarkoitusta. No tämä nyt, täällä on joku syy, miksi mä nyt tässä olen. Ja edelleenkin, kun opiskelin ja tein harjoittelu ja hain vähän sitä paikkaa, mulla oli yksi tosi traumaattinenkin työharjoittelu sairaalasta, minkä jälkeen mulla tuli semmoinen olo, että mä en voi tehdä tätä työtä. Että mä sain tosi huonoa ohjausta ja mulla jäi siitä tosi, tosi kurja jälki. Ja ajattelin, että et, et, en, en mä niinku pysty, mä en, mä en halua toimia tämmöisessä kiireessä. Että et ehkä mun paikka on jossain muualla. Ja sitten kun valmistuin, niin silloinkin ajattelin, että et, en mä, en mä niinku kirkkoon halua. Ja mä hain töihin Tansaniaan johonkin projektiin, missä haettiin sairaanhoitajia jonnekin Orpo-kotiin, orpo mikä on tietenkin kauhean kliseinen. Tämmöinen valkoinen pelastaja saapuu täältä. Ja varmaan se vetosi minunkin silloin kaksikymppisenä, että minä tulen täältä ja pelastan maailman. Ja sitten mä olin yövuorossa ja huomasin, selailin, että olisiko täällä mitään työpaikkoja. Ja silloin bongasin, että Mikkelin tuomio seurakunta etsii diakon ja työntekijää vuorotteluvapaa sijaisuuteen ja kehitysvammatyö on siinä niin työalana. Ja sitten yövuoron jälkeen mä äkkiä kirjoitin hakemuksen ja kun pääsin töistä, niin aamulla sujautin sen postiin ja menin kotiin nukkumaan ja heräsin sitten seuraavana iltapäivänä ja sitten mä olin ihan kauhuissani, niin että mun piti lähteä Tansaan ja mä olin melkein ostanut lentoliput ja nyt mä hain Mikkeliin, missä en ole ikinä käynyt. Ja sitten mut tietenkin valittiin sinne ja, mm -hmm. ja sitten äkkiä muutin tavarani Helsingistä Mikkeliin ja olin jotenkin, että miksi? Mm -hmm. Mä vähän naurattaa, että tää on kirkon podcast, mutta me ollaan rehellisiä. Että sä oot ollut pakenemassa jopa Tansaniaan, mm. että sä joutuisi kirkkoon duuniin. Kyllä. Mut, tai siis sen Suomen kirkkoon tänne. Mm. mut niin se vaan joku vedetti tänne tai veti tänne. Mm. Sä mainitsit noista kehitysvammaisista. Mm. Kehitysvammaiset on jotenkin lähellä sun sydäntä. Se tulee esiin monessa kohtaa. Mm. Kerro miksi. Äh, mun eka kokemus, ihan eka kokemus kehitysvammaisista on, että mun isän ystävällä on ollut – poika, jolla oli Downin syndrooma ja mä oon leikkinyt hänen kanssa piilosleikkiä. Ja tota, sit mä oon yläasteella halunnut tettiin, halusin opistoon ja yritin soittaa sinne ja ei siellä kukaan vastannut, eivätkä varmaan olisi ottaneet ketään, ketään kasiluokkalaista sinne. Mutta sitten Opo ehdotti, että soita Sofian lehtoon, että se on toisella puolella katua, että sehän on vähän niin kuin sama paikka. Ja sitten mä muistan, mä äitini kanssa keskustelin tästä, että mä oon menossa sinne tettiin. Ja sitten mä äiti kysyi, että ymmärränkö mä, että, että mihin mä oon niin kuin menossa. Että et, et siellä on niin kuin paljon niin kuin ehkä sairaanhoidollisempaa apua tarvitsevia. Ja et, et, et ymmärränkö, mihin mä olen hakeutumassa. Ja olin, että kyllä ymmärrän. Ja, ja ja menin sinne ekana päivänä, muistan, että semmoinen poika ryömi sieltä ää, mua kohti. Ja mun eka ajatus oli, että mua ahdistaa ja pelottaa. En mä osaa kohdata tällaista ihmistä, joka, joka, joka ei puhu, ää, joka ei osaa kävellä. Et en, en mä et rikoksi mä hänet ja... ja ja kyllä se oli 15-vuotiaalle tytölle, niin mua niin kuin kuvotti ja ahdisti ja hävetti ne ajatukset siinä. Mutta sitten hän tuli mun syliin ja paino päänsä mun olkapäätä vasten ja, ja katsoi mua. Ja sitten sit tuntui, että jotakin niin kuin, näin semmoista niin kuin iloa ja valoa ja, ja jotain sellaista elämää. Ja ajattelin, että elämä on paljon suurempaa kuin mitä mä oon ajatellut. Että et mä niin kuin kohtaan tässä jonkun, että hän ei löydykään sanoja. Ja ja joku jälki siitä jäi, että mä hain sitten, kun opiskelin sairaanhoitajaksi, niin mä kävin tekemään lastentautien harjoittelun siellä samassa paikassa. Ja siellä oli vielä se sama poika. Ja sitten päädyin ähm, itse asiassa Helsingin seurakuntayhtymälle kesätöihin ähm, yököksi tämmöiselle erityisrippikoululeirille. Ja lopulta vietin useita kesiä äh, Tuusulan rantatien tiilikanojan siellä ihan alla huvilalla erilaisten rippikouluryhmien parissa – ja siellä ehkä niin kuin opin ymmärtämään, mitä tarkoittaa tämmöinen niin kuin yhteisö ja mitä voi olla elämä, kun kuuluu yhteisöön, – missä kaikki tulee eri lähtökohdista, mutta ketään ei kohdeltu siellä, jotenkin, että te olette nyt leiriläisiä – tai kehitysvammaisia ja tässä on nämä avustajat ja täällä on tämä pappi, vaan että et oltiin niin kuin Tiina ja Tuomas – ja ketä siellä oli ja oltiin jotenkin ihan, et kysytti, että me kysyttiin, että mistä te tykkäätte ja mikä teitä ahdistaa – tai pelottaa ja mäkin sain kertoa, että mikä mua ehkä ahdistaa ja pelottaa. Ja ne oli tosi semmosia huikeita kesiä. Ja ehkä siitäkin jäi joku semmoinen, että no kirkko, kirkossa tapahtuu tällaista – tai että, että tämmöisiä yhteisöjä voi olla mm. kirkossa ja mulla voi olla täällä paikka. Mm. Mulla meni mennyt niin kymmenen vuotta täydestä ateistista kasvamisen tämmöisen kristityksi. Mä en ole siis mitenkään tullut uskoon, vaan mä alkanut muutama vuosi sitten käydä messussa aina. Ja olen hyvin perusluterilainen. Mä jopa itse yllättynyt, että mä sanon sen, mutta mä oon niin nyt oikeasti vasta tämän takia ja tämän perusteella tajunnut, että jokainen ihminen on yhtä arvokas. Mm. Enemmän mm. niin sanoin sen, mutta en mä ollut sitä mieltä. Ja se on tämä kristillinen vakaumus on jotenkin tuonut sen ajatuksen. Se ei tarkoita sitä, että mä olisin jotenkin synnitön tai jotenkin kohtelisin kaikkia hyvin, mutta se perusajatus siellä taustalla ja tämä kehitysvamma-asia niin koskettaa itseäkin, mm, koska hirveän paljon puhutaan, niin ihmiset saattaa puhua todella julmasti kehitysvammaisista tarkoittamatta sitä, mm. hyväntahtoisesti. Siis ne hyväksyy ja ihanaa ja mm. mahtavaa. Tässä on tämmöisiä iloisia, leikkisiä, kehitysvammaisia, jotka on aina hyvällä tuulella, mikä ei pidä paikkaansa. Mm. Mutta siis, että onhan se hyvä, että niitä ei niinku synny lisää. Mm. Että kun se on ihmiselle niin kauhea kohtalo, mm. niin me, emme voida mennä sanomaan kellekään ihmiselle, että on kauhea olla sinä. Niinpä, niinpä. Kun sitä ei tiedä ennen kuin se vasta itse omalle kohdalle jotenkin tulee ja, mm. ja osuu että kun joutuu niin kun, tai saa tehdä päätöksiä, joutuu tekemään päätöksiä, kun, kun ei voi tietää. Mm. Jo, Jollekinhan se, se voi olla kamalaa ja uuvuttavaa ja, ja jollekin se voi olla jotenkin parasta, mitä voi niin tapahtua, jos ajattelee vaikka, niin kun, että, että tulee raskaaksi ja saa sitten tietää vaikka ultrassa, että, että nyt on niin sikiöllä tosi pahoja rakennepoikkeavuuksia, niin on käynyt siis itselleni mm. toisessa raskaudessa, että, että, että todetaan, että, että ei ole niin mitään tulevaisuutta ja silloin ajattelin, että tämä on aivan absurdia ja, ja mitä Jumalan huumorin tajua, että mä ensiksi teen, teen tota töitä kehitysvammaisten parissa ja, tota, ja haluan kovasti lapsia ja, ja ei niitä tulekaan niin helposti ja lopulta sitten luovun ne toivosta ja tulenkin raskaaksi ja no sitten, sitten käykin näin ja, ja lopulta me menetetään se lapsi. Mutta ehkä siihen asti olen kuitenkin ajatellut jotenkin, että, että jokainen elämä on arvokas ja jos saisin kehitysvammaisen lapsen, niin niin tosiaan tota aivan ihanaa ja, ja upeaa. Ja, ja sitten kun tulikin omalle kohdalle, niin mietin ihan toisella tavalla mm -hmm. ne asiat. No mitä oikeastaan tarkoittaa sikijöseuluna? Mitä se nyt oikeastaan tarkoittaa? Että, että ei tultukaan katsomaan lapsen sukupuolta ehkä tai, tai ihallemaan jotakin, vaan niin, no, no nyt joutuukin tekemään päätöksen siitä, että no keskeytetäänkö tässä raskautta vai, vai mitä tehdään. Ja että ai lasten asioiden parissa ihmiset oikeastaan ää, niin kuin kamppaileekin. Tai että jos lapsi syntyy ja hänen kanssa ei pärjääkään. Lapsi nuori käyttäytyy niin haastavasti, tulee ehkä väkivaltaa, vanhemmat uupuu, No että on niin helppo sanoa ulkopuolelta, että no miksi te ette nyt hae tuetun asumisen paikkaa ja laita lasta sinne, eikö se olisi kaikille parempi. Ei ole mitään käsitystä siitä, että millaisia asioita ihmiset käy läpi. Niin ja kun se lapsia aikuinen kommunikoi, niin se on 50-50. Se kommunikaatio on kummankin puolelta ihan yhtä ahdistavaa, se on sille lapselle se kommunikaatio. Juuri näin. Että se ei ymmärrä sitä toista. Että, että hirveän usein niin kuin sanotaan vaikka jostain ihmisistä, että ne on ongelmallisia, ne on hankalia. Vaikka siinä kommunikaatiossa on kaksi ihmistä. Juuri näin, niin... niinpä, niinpä. Ja onko se toinen, niin kuin, onkohanko häntä ymmärretty tai mikä tekee hänestä vaikka ahdistuneen? Mm. Et mit, mitä tässä on niin kuin, tätä ennen tapahtunut? Tai tai kun ollaan tultu tähän tilaan, niin onko tapahtunut jotakin, mikä, mikä tässä niin kuin, niinpä? Siis mä, itse kun mä oon autisti, niin on mullekin sanottu, että sä oot mahtava tyyppi, hienoa, mahtava tolle, mutta niinku ehkä sun ei pitäisi lisääntyä, koska se on perinnöllistä. Herra, jos mä nyt haluan lisää, haluan lisää kaltaisia tähän maailmaan, kuten jokainen, joka haluaa lisääntyä. Mm. Sehän on niin, me pointti Me pointtimme niin copy itseämme, ainakin mm. jossain, jossain mielessä, ja sitten vielä otetaan geenit, jotka, jotka tota, itse valitaan. Niinpä. Sä valitsit äh, suntion. Niin, valitsin. Niin, et, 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 et sä pääset tästä kirkosta millään eroon. <tuh> niin, no sekin vielä. Niin, ja siis tietysti tähän on hyvin kommista. Siis ää, mieheni tuota, ää, äiti on, on myös diakonissa. Hän on toki eläkkeellä. Mutta sitten välillä mietin, niin siis mietin puolisoani, että hänen niin kuin äiti, anoppi ja vaimo on diakonia työntekijöitä. Että, että on sekin varmaan aika raskasta. Mutta en tietenkään voi tietää, kun en ole hän. Mm -hmm. Mutta joo, si, sekin, sekin. Ja sitten se oli ehkä se, kun ajattelin, että miksi Mikkeliin. Niin tuntuu aivan jotenkin huikealta, että että no, että niin. Tai kun joku multa kysyi silloin, että miksi ihmeessä sä olet tullut Mikkeliin. Ja sitten mä jotenkin vitsailin, että no miestähän täältä tulin hakemaan. Ja, ja, ja sitten lopultahan siinä sitten päätyikin niin, että, että, että rakastuin, rakastuin aivan suunnattomasti. Ja, ja tota, se on vielä semmoinen tarina, mihin aina jotenkin tykkään palata. Ja se antaa sellaista, vahvistaa myös semmoista niin kuin kokemusta Jumalasta ja johdatuksesta. Että niin moni asia ää, osui, osui jotenkin siinä. Se mm. oli siellä Mikkelissä. Ja sieltä päädyit Mäntsälään. Joo. Joo. Me rajattiin Suomi Mikkelistä etelään ja länteen. Ja tota, toki siis olin aluksi ajatellut, että voisin jäädäkin Mikkeliin, mutta työt loppu siinä kohtaa. Että mulla päättyi sijaisuus. Olin ollut vuoden Mikkelin tuomiokirkkoseurakunnassa ja kaksi vuotta Ristiinassa. Ja sen jälkeen niin ei ollut töitä tarjolla. Ja, ja pohdin, että no, onko tämä nyt tämä hetki palata. Vaikka niin kuin sairaanhoitajan työhön ja hainkin muutamaa paikkaa, mutta, mutta en tullut valituksi. Ja sitten rajattiin. Suomi. Ja, ja Mäntsälään sitten sattui tulemaan diakonian virka auki ja tuli, tuli sitten myös seurakuntamestarin virka auki. Ja haettiin jotenkin limitteinä ja, ja tuutiin sitten valituksi sinne. Mm. Mutta kuitenkin se oli turvallinen paikka, niin kuin kuukausi liksa. Mm, kyllä. duuni. Kyllä. Ja sitten sä tulit Helsinkiin, huolehtiin siitä, että ihmiset saisi ruokaa. Joo, jossain kohtaa ehkä sitten mä, mä en ole aivan loistava paikka jotenkin olla, elää ja asua ja, ja viihdyin työssäni tosi hyvin. Mutta ehkä sitten mä jotenkin innostun asioista, mutta sitten mä myös tietysti mielessä kyllästyn tai että mulla tarvii olla jotain uusi, että on aika semmoinen kehittäjätyyppi. Ja, ja, sitten mä huomasin, että mä mun työssä kehitän nyt ihan vaan sen takia, että mä saan itse kehittää, enkä sen takia, että nämä ihmiset tarvitsee täällä ja. nyt näitä mun kehitelmiä. Ja sitten tuntuu, että että nyt on ehkä aika, aika, katsoa jotain muuta. Toki oli, oli sitten siinä opiskelin välissä, välissä ja ehkä, mutta en, en, tavallaan, en konkreettisesti hakenut mitään työtä, Ö, mutta sitten mulle soitettiin kotiin. Ö, katoin, että ihmettelin, että, että eikö tämä on niin Helsingin seurakuntayhtymän numero. Mä jotenkin muistan, että se on joku 2340 ja, ja sitten mieheni sanoi, että, että ehkä ne kysyy sua töihin sinne. Ja sitten mä olin, että mä en, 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 tällä alalla kukaan hae kotouta. <tototot> että, että he, he, he että teki, miksi. Ja sitten soittikin, että no nythän joku oli kuullut, että mä oon ehkä opintovapaalla – ja tarvitsisi just viides kuukaudeksi. sitten tuntui, että no tää nyt oli taas ihan jotenkin johdatettua ja tarkoitettua näin. No sit sä nyt siis todellakin huolehdit siitä osana koneistoa, että ne ihmiset, jotka ei ehkä – muuten saa ruokaa, niin saa ruokaa. Ja kuten aikaisemmin sanoin, niin siinä on Helsingin kaupunki, sitten on Helsingin seurakuntayhtymä ja on sektoria, – ja sitten on kolmatta sektoria, tämmöisiä vapaaehtoislafkoja – tekemässä sitä hommaa. Se on hirveän hankala tällaiselle keskiluokkaiselle ihmiselle, kuten minä, ymmärtää, että joku ei saa ruokaa. Tai Suomessa nyt varmaan kukaan ei nälkään kuole, mutta niin, että sitä oikeasti on niin vähän, että joutuu laskemaan niin kuin pennosia. Hmm. Ja minkälainen tämä ongelma on Suomessa ja Helsingissä? Se on tosi moninainen. Ei ole niin kuin yhtä semmoista kliseistä jotenkin ihmistyyppiä, että voisi sanoa, että tämän kaltaiset ihmiset nyt joutuvat aina turvautumaan ruoka-apuun, vaan siellä, sieltä löytyy niin tosi, tosi, monenlaista. Öm, on toki semmoista ylisukupolvista huono-osaisuutta, työttömyyttä, sairastumista koronan jälkeen yrittäjiltä, keiltä yhtäkkiä niin asiakkaat loppu seinään, mutta, mutta vuokrat ja muut maksut jatko, jatko juoksuansa. <coughs> Todella niin kuin, niin, moninainen kenttä, sekä siis lapsiperheitä, nuorta, niin päihdeongelmaa, mielenterveysongelmaa. Ehkä tänä päivänä ongelmat kasaantuu, Et on ehkä vaikea nähdä, että mistä tämä niin alun perin onkaan johtunut. Että onko tullut aluksi päihdeongelma ja sitten mielenterveysongelma vai jotenkin toisinpäin. Kaikillahan on meillä, niin kuin, äm, meidän mielemme voi, voi niin kuin toisinaan paremmin ja toisinaan huonommin. Ja sitten kun ne asiat kasaantuu, niin, niin siellä... Ja ehkä ruoka-avun tarkoitus onkin olla semmoista niin kuin ehkä väliaikaista tai täydentävää. Että hetkellisesti voisi ajatella, että jos ajattelen vaikka niin kuin ihmisiä, ketkä on tullut mun vastaanotolle diakoniatyössä. Niin on, on semmoisia, joilla on ollut vuosia vaikeita, mutta sitten saattaa tulla joku äkillinen kriisi. Ähm, sairastuminen, puoliso sairastuu, itse sairastuu, joutuu ähm, ehkä työkyvyttömäksi ähm, ja, ja rahat – ei yksinkertaisesti vaan riitä. Toki nyt on ollut korkojen nousua ja ruoan hintaan nousu. Elämä on kallistunut lyhyessä ajassa todella paljon ja ihmisten on, siis elintasoa on myös vaikea laskea. On, on niin, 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 niin monenlaista, että vaikea jotenkin sanoa, että mikä, mikä johtuu niin kuin mistäkin. Mutta, mutta jos menee seisomaan tuonne niin ruokajonoon ja sinne jalkautumaan, niin kyllä siellä on siis todella kirjavia ihmiskohtaloita. Ruoka on nykyään kyllä siis Suomessa ihan käsittämättömän kallista. Se on noussut tosi paljon ja niin kuin ihan vähän kun ostaa itsellä, niin se on tosi paljon rahaa. Mm. Ja, ja voin vain ymmärtää, että jos elää aikalailla kädestä suuhun, niin se on niin kuin iso ongelma, koska se on ensimmäisiä ongelmia, jotka täytyy ratkaista. Kuinka paljon sillä leipäjonolla on jonkinlainen stigma? Kehtaako ihmiset mennä sinne? Toiset kehtaa, toiset ei. Itse en kehdannut silloin joskus, kun olisin ollut ehkä sen – tarpeessa. Mä ajattelin, että mut tunnistetaan sieltä ja, ja sitten joku ajattelee, että no siellä on niinku – työntekijän tytär on nyt täällä hakemassa, että mikä tässä tämä. Ja, ja, ja ihmiset tykkää jotenkin arvostella ja sanoa vaikka, että no miltä köyhä näyttää. Ja hmm. ihminen tulee hakemaan autolla äh, ruokaa ja sitten joku sanoo, että no jos on varaa autoa omistaa – ja ajella sillä, niin ei, hmm. ei ole tarpeeksi köyhä. Kuka on tarpeeksi köyhä äh, menemään, jos sillä pystyy äh, – sillä ruokakassilla pystyy ruokkimaan. Nyt en voi sanoa, että se ruokakassi olisi niin hyvä, että sillä saisi perheelle viikoksi ruuat ei saa, mutta että pystyy niin pari päivää sillä olemaan, ehkä se raha sitten taas sen pystyy käyttämään johonkin johonkin toiseen, vaikka äh, laskun maksamiseen toisaalta. Äh, ruokajonoa meneminen on, on myös sosiaalista, sinne mennään, osa menee myös tapaamaan niin niitä ihmisiä ja olemaan, että vaikka tietää, että jako alkaa tiettyyn kellon aikaan, niin osa menee sinne senkin takia aikaisin. Ei sen takia, että olisi ekana ja saisi parhaan kassin. Kassit usein on ihan täysin identtisiä, vaan että, että siinä saa kohdattua ihmisiä ja juteltua ja tavattua mm. vertaisiaan. Se ruokajonon visuaalinen kuvasto on se 90-luvun laman alusta tuttu, että kuvataan raukkoja, jotka on siellä ja siellä ne tupakoi ja on huonoissa vaatteissa ja niin nyt pitää sääliä ja kammottavaa, kun on tuolla, mutta ne ei ole me, vaan mm. ne on ne. Mm. Se on se kuvasto. Kuinka paljon se todellisuus vastaa tätä klisettä. No varmaan, jos, jos menisikö, niin. On, siis jonohan on näkyvä ja kyllä siellä varmasti näkee ihmisiä, ketkä polttaa tupakkaa. Taikeilla on niin kuin paremmat ja huonommat vaatteet, mutta en tiedä, että jos joku näkisi minut nyt, niin, niin että mitä päätelmiä tekisi tekisi rasvaisesta hameesta tai, tai jotenkin. Että, et, et mm. niin. Mutta se, se semmoinen niin kuin me he mm, juttu kyllä. tässä niin kuin on se pointti, mitä mä tarkoitan, että, et, niin kuin, hyviä ihmisiä, mutta on ihanaa, että mä en ole he. Siis kyllä varmasti moni, mm. moni taatusti ajattelee ja onhan se jotenkin siis, ja monissa sairauksissakin jotenkin se, että, aa, että onpas kamalaa teillä, mutta onneksi, onneksi tuo en ole minä mm. ja onne, onneksi niin kuin, että varmasti, siis itsestänikin tunnistan kyllä, kyllä siis sen ajatuksen, katsoin jotain elokuvaa tässä, ja siinä oli jotenkin tosi, tosi kauhea ihmiskohtalo, ja sitten totesin, että ah, et ihanaa, kun on vaan ja onneksi ei ei meillä ole mitään tuollaista, kunnes tajusin, että no ei meillähän just oli tuommoista muutama vuosi sitten, mm -hmm. että, että kyllä sitä äkkiäkin sitten jotenkin vieraantuu siitä. Niinpä. Ihmisillä on tämmöistä vanha-aikaista Mä muistan silloin, kun 2015 tuli pakolaisia Suomeen, niin todella moni hämmästeli, että niillä on kännykät, mm. että niillä on älypuhelimet. Ikään kuin ne olisi tullut jostain keskiajalta pakolaisiksi. Niin, kyllä. <laughs> et, et, Vanha kuvasto on semmoinen, että Afrikassa on mustia lapsia, jolla, jotka on alastia, niillä on iso vatsa. Mm. Eihän Afrikassa on sellaista, eikä Syyriassa ole sellaista, no ei, niin. Syriassa ole sellaista mutta ne vaikuttaa nämä jutut. Et, et, ne on ihania nämä köyhät, jos ne pysyy köyhinä ja näyttelee oman roolinsa. Mutta sä mainitsit näistä mielenterveysongelmista. Mua lämmittää erityisesti se, kun mä itse on hullu. Mulla on kaksiltainen mielellä joka on onneksi nyt ollut neljä vuotta kontrollissa ää, litiumin takia. Mm. Se on hieno, hieno aine, ö, niin sä oot itse ollut myös Aurorassa suljetulla osastolla esimerkiksi, harjo, harjoittelussa. Mä en ollut Joka. suljetulla osastolla ö, siellä toisella puolella, mutta silti sä teet tärkeitä duunia myös siellä mm. – tai teit harjoittelua. Mm. Kerro siitä. Joo, mä tein mun viimeisen pitkän harjoittelun Auroran sairaalaan, mikä oli tämmönen niinku akuutti osasto, – suljettu sellainen, mutta sinne tultiin päivystyksen kautta. Usein syynä oli ollut itsemurhayritys. Ja se oli, siis, olisinkohan mä ollut siis 10 viikkoa ehkä, että pitkä ja pitkä harjoittelu. 10 viikkoa on lyhyt aika elämästäni, niin, mutta si siinä kohtaa jotenkin valmistumisen kynnyksellä, niin, niin se oli, oli äh, vaikuttava. Mä viihdyin siellä, musta tuntui, että mä pärjäsin siellä. Mä olisin halunnut ehkä jopa jäädä sinne töihin, mutta olin ehtinyt sopimaan työ työpaikan sitten jo toiseen paikkaan. Mutta, ja, ja mietin silloin, että mä oon 24, että onkohan tämä vähän liian raskas paikka tämän ikäisenä äh, jotenkin jäädä töihin. Mutta mietin kyllä sitä, että mikä hätä Helsingissä on, jos, jos yhden yön aikana, olisiko silloin ollut niin 40 ää, itsemurhayritystä, ja ne oli niin kuin jäänyt yrityksiksi, että en tiedä sitä, kuinka moni on onnistunut siinä. 40 yhden yön aikana. Niin. Se on paljon. No se on ihan järkyttävän paljon. Mm, että kuinka ihmiset voi huonosti. Mm. Kuinka paljon tällaista kasautumista, niin kuin mielenterveysongelmat, rahaongelmat, kaikki muut ongelmat, niin se näet työssä. Helsingissä on esimerkiksi. Euroopan tasolla todella paha huumeongelma. Mm. Siis me ollaan Euroopan huumekuolemissa alle 25-vuotiaissa ykkösiä ja se näkyy myös ympäri Helsinkiä. Niin kuinka paljon se näet tällaista? Kyllä se näkyy, kyllä se näkyy tuolla, jos ajattelee meidän niin verkostoakin, niin meillä on paljon, paljon verkostossa toimijoita, jotka tekee töitä juurikin niinku päihteiden käyttäjien kanssa. Symppiksiä, huudikoutseja, ketkä jalkautuu, jalkautuu kaduille. Hmm. Se on jotenkin, kun mä vielä Helsinkiä mietin, että se, täällä tapahtuu kaikki jotenkin päätöksenteko, hieno eduskuntatalo, upeat puitteet – ja sit siinä jotenkin kontrastina se äm, jotenkin tietynlainen köyhyys ja, ja, ja kurjuus tai se, mitä kaikki jotenkin – no me mennään tuonne Piritorille katsomaan, miltä siellä jotenkin näyttää. ja Sitten toisaalta taas mä ajattelin, että no täältähän niin – meidän, täältähän myös niin kuin Jumala näyttää, jos ajatellaan, että me ollaan niin kuin jotenkin Jumalan kuvia täällä kaikki jotenkin yhtä arvokkaita. Niin että et, et tällainen on niin elämä mm. ja onko tämä niin jotenkin arvotonta elämää tai jotenkin huonompaa elämää tai että et onko tämä nyt ongelma, mikä pitää siivota. Ja, ja onhan siis niin kuin, niin. Mä, mä oon siis, mm, no Nauratti. Tämä on nyt tässä vähän julma sana. Kun mä katson aina noita arkkitehtitoimistojen noita kaavakuvioita tai niitä havainnekuvia, kun uusitaan joku alue, mm. tulee joku uusi alue, niin mä katson esimerkiksi tuota Piritoria, joka on siis Helsingissä Vaasan aukio Piritorina tunnettu alue, joka ö, siellä on hyvin paljon päihdeongelmaisia, niin sitten näissä uusissa havainnekuvissa, nyt kun sitä uusitaan, niin siellä on vaan tämmöisiä menestyjiä cappuccino kädessä menossa, siis kaikki näyttää menestyjiltä, nuorilta menestyjiltä. Ja tässä on tietysti niin semmoinen kummallinen ajatus, että, että kun, kun nämä niin kuin tilat uusitaan – ja sinne tulee uusi katu ja muut vastaavaa, niin ikään kuin ne ongelmat katoaisivat sille. Niin, niin, ja ehkä jotkuthan jossakin, jollakin paikkakunnilla pyrkivätkin siivoamaan jotenkin pois mm. – ja sen tuhoa ja räjäyttää ja purkaa jonkun paikan, missä ihmiset on viettäneet. No, jos he eivät voi tulla siinä, niin kyllä he uuden paikan löytää, mutta onhan se jotenkin – Ko koomista. Tai mm -hmm. sitten se, että jos on joku iso tapahtuma kaupungissa, niin sitä äkkiä nyt, siistitään nyt siistetään katukuva, ettei nyt nähdä jotenkin täällä. Onpa sitä jotenkin häiritsevää ja, ja sotkusta. Ja, ja se on jotenkin kamalaa. Toisaalta taas kyllähän sillä sitten ehkä halutaan ratsata toiseen suuntaankin. Että on no nyt tulkaa oikein katsomaan tätä kurjuutta ja köyhyyttä ja, mm -hmm. ja, ja, ja tällaistakin tää, täällä, täällä, jotenkin on. Kyllä Helsingissä 1975, kun oli etykokous, niin kodittomia alkoholista ja vietiin kuorma-autolla keskustasta nytkin tuonne Itä-Helsinkiin ja nyt, nyt se olisi niinku, niin. oli varmaan silloinkin laitonta, mutta nyt se olisi niinku äärimmäisen laitonta, tämmöistä tehtiin, mutta tota Helsinki on kaikkien Helsinki mm. siis niin kuin, ja ihmisen pitää olla jossain ja niin kuin, kun mä tykkään Helsingistä, mä oon asunut täällä 27 vuotta, mä Oulusta kotoisin, niin sit jotkut aina muualta sanoivat, että kun teillä on siellä niin paljon niin kuin näitä alkoholista ja narkkareita ja muuta vastaavia, niin mä sanon, että Helsinki mahtuu heki. Että niin. niin on kaikki Helsinki, että tää ei ole mikään mallitoimisto. Kyllä. Paikka. Ja tänne tulee, ihmiset tulee tänne, sekin ehkä täällä näkyy tietynlaisissa, no en tiedä ongelmissa, mutta että ihmiset tulee tänne myös etsimään jotakin niin kuin en nyt tiedä parempaa elämää, mutta tämä että, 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 että on kuitenkin se suurin minne, jos haluaa vaikka nuori lähteä jotenkin maailmalle. Ja jos ei ulkomaalle lähde, niin tullaan Helsinkiin. No Tähän on tämä kaiken ydin, kun Helsinki itsessään ei luo näitä ongelmia. Hmm. Et monesti ihmiset, jotka on täällä, jolla menee huonosti, niillä menisi vielä huonommin jossain muualla. Hmm. Eli ne tulee tänne kuitenkin paremman elämän perässä, perässä niin kuin sanoit. Hmm. On tärkeää, että täällä jaetaan esimerkiksi ruokaa ja täällä on tällaista apua. Mutta eikö tämä nyt, silloin 90-luvun ala... Niin kuin, alun lamassa, niin näitä tehtäviä siirrettiin aktiivisesti skh hallituksen aikana, niin siirrettiin niin kuin kolmalle sektorille tämmöisiä asioita, jotka kuuluisivat valtiolle. Mm. Eikö tämä pitäisi kuulua niin kuin valtiolle eikä kirkolle? No niin se pitäisi, pitäisi olla, mutta niin. mut sitten taas niin, ajattelen jotenkin, no jos ajateltaisiin, että valtio hoitaisi, että myös rakenteet olisi niin kunnossa, että, että kukaan ei näkisi nälkää täällä, vaan kaikille riittäisi ja, ja jotenkin palvelut pelaisi täydellisesti. Ja välillä että no entä jos maailma olisi niin ihana, että ei tästä diakoniaa – tai että ei tästä tätä niin ruoka-apua, että mihin sen hävikin voisi silloin käyttää. Hmm. Että jos ajatellaan, että keitä me voidaan ottaa meidän verkostoon ja pohditaan, että on, mihin tätä – halutaan vaikka ohjata tätä ruoka-apua tällä hetkellä keiden ihmisten pariin. Mutta jos ei tarvitsisi miettiä sitä, että kuinka huikeita yhteisöjä siellä voisi, voisi jotenkin rakentaa. Että se on ehkä meilläkin tavoitteena. Ei ole se, niin kuin, että no nyt vaan äkkiä ruokitaan kaikki nämä nälkäiset suut, vaan että, että se ruoka-apu voisi olla siis – enemmän kuin sitä ruoka-apua. Mm. Että sinne saisi jotenkin rakennettua yhteisöä ja saataisiin tuotua sinne palveluita. Ja, ja yhtä lailla, että sit sinne jalkautuu ää, Helsingin kaupungin sosiaaliohjaaja, ja Kela, ja, ja että saataisiin niinku tuotua sitten heitä, heitä yhteen. Niin, eikö nyt Helsingin safkalla ole se idea, että sieltä mm, pääsee? Kyllä. Kyllä. Ja mä oon miettinyt paljon tätä, että esimerkiksi kun mulla oli mielenterveysongelmia, niin – mun niin sosioekonomisen taustan takia, niin mulla oli ihmisiä, mulla oli ystäviä, jotka tiesi, minne pitää mennä ja mitä pitää hakea, ja ne vei mut taksilla mm. jonnekin ö, hoitoon. Ja sitten on niin ihmisiä, joilla ei ole mitään verkostoja, ei ne välttämättä tiedä, mihin pitää soittaa. Et, voisi olla jonkinlaisia tämmöisiä keskuksia, että kun kaikki menee päin helvettiä keskus, kun sinne menee, niin sieltä saisi niin sämpylän käteen ja ehkä niin puhtaat huumeruiskut ja mitä tahansa. Niin, kyllä. Tämän tyyppisiä. Mutta ö, Onko toi koko homma niin suuri, että tuleeko se toi toivoton olo, että ei sitä pysty järjestämään – vähemmän byrokraattiseksi? Kun kaikki isot laskat on byrokraattisia. Niin, kyllä. Aina. Niin on. Niin. No on se olo välillä. Sitten kun huomaa, itsekin jotenkin opettelee tätä koko järjestelmää, – koska tämä järjestelmä on niin, niin ihmeellinen ja, ja haastava, että en, en minäkään sitä niin kuin jotenkaan aina, aina ymmärrä. Mm mutta sä teet parhaas. Ja niin. aamun duunin. Kun sä menet aamun duunin, mm. niin minkälainen on sun työpäivä? Miten sä nyt alat, kelle sä soitat? Aa, no se riippuu kyllä niin, se riippuu niin aamusta. Öm, mä pyrin olemaan siis tuolla meidän hävikkiruokaterminaalille fyysisesti paikalla kolme, kolmena päivänä. Öm, saatan ihan niin kuin tyhjää toimistoaikaa, että mulle voi soittaa ja, ja näin. Öm, paljon tota, käyn vierailuilla paikoissa, mistä me hävikkeruokaa menee. Öm, autan, tuen heitä. Öm, ollaan niinku, yhdessä järjestetään esimerkiksi meidän verkostofoorumeita, minne kutsutaan tänä aamuna esimerkiksi. Meillä oli verkostokahvit meidän terminaalilla, minne oltiin kutsuttu meidän verkostossa olevia ruoka-aputoimijoita. Tulkaa juttelemaan, äh, tulkaa meidän kahvia, tutustumaan meidän terminaaliin, juttelemaan meidän kanssa, miten me voidaan tukea äh, teitä teidän toiminnassa. No tällä viikolla olen lähdössä kirkon juhlilla käymään äh, Tampereella, nyt torstai äh, perjantain. Äm, soitan meidän lahjoittajille. Mä yritän saada uusia lahjoittajia. Miten voi päästä lahjoittajaksi tai päästä? Päästä. Ihan helposti pääsee. Jos joku haluaa lahjoittaa Stadin Safkalle, niin ottamalla minuun yhteyttä mm. tai Stadin Safkan asiakaspalvelun numeroon. Mutta näitä on. Hyvyyttä on siis firmoissa, kaupoissa. On. Kampoissa. on. Hyvyyttä on, kyllä. Ja, ja, tot, ja samoin ihmisissä. Ihmisillähän on siis jotenkin huikea halu auttaa. Ja se on ehkä jotenkin siinä mitä on myös pohtinut tässä omassa työssäni, Äm, että kun haluan auttaa, niin missä se auttamishalu lähtee? Onko se aina pyytäytöntä? Ja, ja onko joku apu sellaista, mikä lopulta tekee haittaa ja hallaa? Ja, ja, ja se on ehkä tässä mietin myös ruoka-avun kehittämistä, että miten, miten me saataisiin jotenkin, että, että tehdään yhdessä sitä ä, auttamistyötä. Että ei niin, että me jotenkin täältä nyt määrätään niin ja sanotaan, että nyt teidät, jotta saatte hävikkiä, niin teidän pitää toimia näin, vaan että yhdessä meidän verkoston niiden järjestöjen ja, ja seurakuntien ja vapaaehtoisten ja kaupungin työntekijöiden kanssa niin mietitään mm. yhdessä, miten me voitaisiin ratkaista tai mitä ne ongelmat edes on. että et Heiltähän se, se viesti vahvasti tulee, mihin meidän pitäisi tarttua. Niin, Tämä on hyvä pointti, mitä sanoit, että aika useinkin niin ihmiset, joilla on vahva auttamisen halu, niin ne auttaa asioita, joita autettu ei halua tulla autetuksi. Niin. Et, et se on niinku iso ongelma ja vai pätee näihin päihdesairaisiin tai Ajatellaan vaikka se, että kun jotain perusturvaa heikennetään, niin on paljon ihmisiä, jotka ei ihan oikeasti, vaikka kuinka niiltä heikennetään sitä perusturvaa, niin ne ei kykene tekemään vaikka töitä. Mm. Ja se ei niinku auta mitään. Tai päihdesairaille ei voi niinku sanoa, että älä nyt juo tai älä käytä huumeita. Et se ei toimi sillä tavalla. Monesti vaikka ehdotetaan pakkohoitoa. Mm. Pakkohoito ei toimi ikinä. Mm. Niinku ihmisen täytyy vain jotenkin itse nähdä se. Ja sitten monesti on se, että mä oon miettinyt, että niinku, jos on vaikka vaikeasti päihdesairaita, niin ehkä niille pitäisi vaan antaa jotenkin arvokas loppuelämä. Mm. Eikä niin kuin sakkokierteeseen ja piikittämään jonnekin vessoihin ja muut vastaavaa. Ei ajatella, että ne nyt edes voi lopettaa vaan niin kuin antaa arvokas loppuelämä. Mutta Se joudut miettimään varmaan tällaisia, auttamista. No sit mietin sitä paljon ja mietin, että et, et miksiköhän mä lopulta päädyin sitten äh, kirkkoon – enkä nyt vaikka sitten jäänyt, jäänyt jotenkin hoitajaksi, niin ehkä hoitotyössäkin – niin se on aika ongelma ongelmalähtöistä. Me nähdään jotenkin se sairaus ja se haava ja se ongelma. Ja niin monissa palveluissa, että sitä ihmistä katsotaan sen ongelman kautta ja yritetään niin kuin se ongelma jotenkin ratkaista. Kun sitten taas tuntuu, että kirkossa tai diakoniassa, niin me katsotaan sitä ihmistä mm. ja, ja mitä se kykenee, mitä se osaa, miten upea se ihminen on. Ja, ja että voitaisiinko me tukea sitä ihmisen jotenkin upeutta. Ja, ja kaikkia niitä asioita, mit, mitä hänellä on hyvin. Koska vaikka kuinka niin kuin, menisi surkeasti ja kaikki olisi mennyt, – niin sitä huolimatta se ihminen äh, osaa jotakin, se pystyy johonkin. Tai mm. se on ainakin joskus pystynyt johonkin. Ja jos me voidaan tukea jotenkin sitä, äh, saada semmoista niin kuin, vaikka kokemuksia siitä, – että hän pystyy ja, ja, ja miten se kasvaa, semmoinen pystyvyyden ja – se on, mä inhoan sana voimaantuminen, mutta, mutta jotenkin, että, että ihminen saa – jotenkin valtaa siihen omaan elämäänsä. Että hän kokee, että, että mä pystyn vaikuttamaan tähän, mm. niin, niin – ja sit tuntuu, että siinä rupeaa tapahtumaan jotenkin semmoisia ihmeitä. Kyllä, ja se, että niin kuin ihmisille annetaan arvokkuuden tunne, mm. se on aika usein myös ongelma – semmoisessa holhouksessa, että mm. ihmisille ei tule niin kuin arvokkuuden tunnetta. Että häntä auttaa niin kuin väärällä tavalla. Mm. Mutta toi on musta hienoa, että te ette ota minkälaista moraalista kantaa. Te ette kysy uskontoa, ettekä Jeesus-suhdetta, ettekä ei. Että onko muslimi vai ateisti – tai, tai ei. onko rikas tai köyä. Ei, ei. Ja se on meidän, jos ajatellaan verkostoa, niin siinä kun – tehdä yhteistyösopimus näiden toimijoiden kanssa, niin, he sitoutuu siihen, että, me, ei, lahjoiteta tai toimita ruokaa, että jos vaaditaan jotain poliittista aatetta tai, että seurakuntia on verkostossa, mutta ei esimerkiksi hartautta. että hartauden voi pitää vaikka jälkikäteen tai sitä ennen, mutta se ei saa olla ehtona, että täytyy osallistua rukoushetkeen tai, tai ottaa jotain niin kuin pamfletteja, traktaatteja vastaan. Ja samoin kirkon diakonia työssä, niin niin, niin me ei kysytä vastaanotolla, että kuuluuko ihminen kirkkoon tai tai mitä, mitä mihin hän uskoo. Että jos ihminen itse ottaa, tai, tai niin minä olen aina toiminut, että jos ihminen itse ottaa puheeksi äh, hengelliset asiat, niin sitten sille on tila. Hmm. Mutta, mutta et, et kirkon diakonia ja työntekijät ovat äh, sosiaali- ja terveysalan koulutettuja, ja nomeja, sairaanhoitajia. Nimenomaan. Et se on hyvä periaate, että, hmm. koska se voi nostaa sitä kynnystä, ja ehkä ihminen siinä tilanteessa nyt ei jaksa keskustella, mistä ei välttämättä koskaan jaksa keskustella, jos niin. on erilaisia. Sun mies on suntio, sun äiti oli diakonia työntekijä ja sun ää, anoppi oli diakonia työntekijä. Joo. Mikä sun oma kristillinen tausta on? Oletko se niinku tapaluuterilainen erilainen vai? No mä oon jo siis kasvanut semmoiseen, että en ole koskaan tullut uskoon, vaan, vaan on jotenkin äm, aina jotenkin ajatellut. Ja, ja näin. mä olen niinku tiennyt, että Jumalan olemassa – Öm, jossain kohtaa sitten teini-ikäisenä ehkä tuli tämmöinen jotenkin, en, en tiedä mitä tapahtui, mutta että, että – musta tuli vähän hihuli mm. Muutin pois kotoota. tai se oli varmaan jo lukioaikana riparin jälkeen, niin, niin – innostuin kaikesta mahdollisesta ja sitten mä jotenkin toivoisin, että luterilainen kirkko on maallistunut – ja täällä ei ole elävää Jumalaa ja, ja kritisoin ihan hirveästi. Mä muistan, että, että mä oon varmaan jonkin – kotiseurakunnankin jonnekin nuorisotyöntekijälläni niin tilittänyt – sähköpostilla varmaan jotain ihan kauheita, pahoittelut siitä. Mutta se oli jotenkin, kiersin Helsingissä erilaisia seurakuntia, kävin vapaa kirkko, vapaakirkko, ihan semmoisia, etten tiennytkään, että täällä kellarissa kokoontuu tämmöinen jengi-ihmisiä. Jengi ja, ja se oli kyllä arvokasta aikaa, mutta huomasin, että en mä, en mä sieltä oikein niin kun, tai siinä kohtaa ehkä sitten kun... Huomasin, että mä rupean itse olemaan masentunut, enkä löytänytkään ylistyksen henkeä itsestäni. Ja huomasin, että aa, että nyt näiden suhtautuminen muuhun muuttuu. Mm. Että mä en olekaan enää semmoinen iloinen, ä, ylistävä. Että et mulle tulikin ongelmia. Ja, ja sitten mä koinkin, että yhtäkkiä mä olenkin kauhean jotenkin ja syntinen. Ja mä oon varmaan tehnyt jotain väärin, koska – ja, ja, koin jääväni tosi ulkopuolelle. Tai rupesin kyseenalaistamaan tosi vahvasti jotain opetusta ja huomasin, että mä, en, en mä voi mä yritin opetella ajattelemaan seksuaalivähemmistöistä jotenkin ja sitten mä huomaan, että en mä pysty tähän, mm. että on ihan väärin. Niin, nimenomaan ja joskus niin kuin uskonsa kanssa ole ihan hiljaa ja mm. kahdestaan niin. Jumalan kanssa. Hei kiitos, että pääsit paikalle. Kiitos.